Hyvää huomenta. Nyt on sunnuntai 23. päivä ja me ollaan täällä Ruovedellä. Me ollaan lähdössä viettää retkipäivää. Mun vanhemmat tulee tänne tänään ja menen käymään luultavasti siellä Helvetinjärven kansallispuistossa ja sitten Haukkahiedan jossakin rannalla ja semmoista. Katsotaan mitä kaikkea. Mä oon nyt syömässä aamupalaa tekemässä eväitä tähän ja valmistautumassa ja odotellaan sitten, että ne mun vanhemmat tulee, niin päästään lähtemään. Tervetuloa mukaan seuraamaan meidän päivää. Täällä on aamupalaleivät, tuolla on eväsleipiä ja täällä on niihin myöskin kananmunat, mutta ne on vielä jäähtymässä. Mä en viitin laittaa niitä tulikuumana tuohon. Nyt täällä on auton pakkaus menossa, ollaan lähdössä retkelleen. Toiselle puolelle juuri kuukaan siihen niillähän jalkatiloon. Me pystyttiin katsomaan, kun täällä on strutseja. Ja villisikojakin pitäisi olla. Tullaan yks, mutta ei tästä oikein näe. Tuolla. Siellä niitä strutseja on. Niin, en ole tällä puolella pelkästään. Tuolla pitäisi olla niitä villisikoja. Mutta ei me nähdä. Viljasta on. Ne on kaikki laitettu paistinpaan. Tuollakin puolella pitäisi olla. Mutta ei näy. Moi. Tuolla on myös puppuu. No nyt lähdetään. Voi voi, oi oi, hieno poika. Onks nyt ottaa kartan mukaan? Mä en yöksytä matkalla, kun mä... Tästä lähtee kierros. Tervetuloa luontopolulle. Yksi kilsa helvetin koluun. Niin. No joo, mennään. Täältä alkoi pitkospuumeininki. Mennään tänne päin. Täällä on näköalatasannetta ja kaikkea. Mä tuun täällä viimeisenä. Ainakin on hyvä keli nyt vielä, kun pelättiin, että jos sataa, mutta ainakin vielä paistaa aurinko. Tuolla päivätuvallakin voisi olla kyllä syömässä ne pahvit. Tuolla rannassa. Tuolla on se kolu. Mä haluan kuvata tän kuilu. Ei se näytä yhtään niin jyrkältä tässä kuvassa kuin mitä se on. Tuolla alhaalla on sitten järvi. Tässä on tällainen kyltti vielä. Rampu, rauhoitu. Niin, odota siinä, rampu. Siellä näkyy järvi.
on kyllä jyrkkä pudotus. Ei näytä yhtään tässä kuvassa niin jyrkältä. Evästauko. Täällä on rompullekin evästä mukana. On, kun ei syönyt kotona, niin on eväät. Syö vaan. Karhu syömään. Niin. Hyvä poika, syö vaan. Täällä on todennäköisesti näkyy joku fammus. En mä otan. Tänä. Täällä on tullut vielä yläkolkissa käydä, niin siellä ehkä niitä voi näkyä. Eväsleipää ja kahvia ja keksejä tuolla. Eväät syöty ja matka jatkuu johonkin suuntaan. Ei vielä tiedä mihin. Varmaan tonne. Pitäisikö lähteä kuruun kävelee? Virroilla on 49 kilsaa. Siellä on pitkospuut, Jussi ja ramppu menee jo pitkällä edessä, ei muuta kuin perää. Täällä on vähän pätkitty puita, mitkä on kaatunut pitkospuille. Aika muista mettää on. Niin paljon puita kaatunut. Mennään pojo. Erilaista maisemaa. Tuli tämmönen suomaisema. Mennään pojo. Taas tulee pitkospuut ja toinen suo. Jaiks, mä oon täällä pahasti jäljessä, mutta ehkä mä saan ne vielä kiinni. Ojat on ihan kuivana ja kyllä yhtään vettä täällä puroissa. Nää näytti viimeis niin hienolta, kun täällä meni vettä, mutta nyt ei mene. Ihan kuivaa. Äiti viitti löi, että täällä on tämmönen sieni. Aika komea tämmönen juurakko. Kastuu housus, jos istut siihen. Aika hieno. Siellä ne kattavat, että mihinkä me jäätiin. Viimeksi kun me on käyty täältä, niin tuolta tuli vettä alas hienosti, mutta nyt on ihan kuiva. Täältä ei tuonne päin. Ei. Nyt ei mene yhtään vettä purossa, on ihan kuiva. Eteenpäin taas. Joku löysi juomapaika. Joo, löytyykö hieno paikka, Roppu? Onko tuolla se, mistä me lähdettiin kiertämään? Oh. Sitten ei ole enää kauhean pitkä matka. Siellä niitä kanuja on.
Onpas tää hienon näköinen paikka. Se oli vaan pikavisiitti, kun käytiin kattoon, koska Jussi ei rampunkaan autoa. Kun tuolla oli niin paljon autoja parkissa, niin ajateltiin, että jos täällä on hirveästi ihmisiä, niin ei viiti ottaa romppua. Mutta olisi se voinut ihan hyvin ottaa tuossa käymään. Mutta hieno paikka, tuli käyty äkkiä katsomassa. Ollaan päästy Ruovedelle. Täällä sataa vettä ja vähän tuli kiertoreitti matkasta, mutta päästiin kuitenkin. Nyt pitää käydä kaupassa. Ja sitten mennään kotiin päin. Nyt on retki tehty ja takaisin täällä. On varmaan jemmi. Jei, joo. Jussi alkoi täällä grillaamaan justiinsa. Täältä on kohta vähän evästä. Varmaan melkein ehkä kaikki mahtuu täällä. Mun täytyy siivota tuosta pöydältä noin mun tavarat, mitä mä kaikki vaan toin tähän äsken, niin siivota tää tästä. Hyvät vaimina. Sitten meillä oli jossain juotava siihen jättyä. Voi mä leitä niin hyvän paikan, hän on kyllä ihan väsynyt. Voi. Siinä mut vaan menee kiinni. On se sen mua kuva, kun mäkin olen väsynyt. Jussikin on ihan väsynyt, on ollut rankka päivä. Täällä tuli kyllä kaunis ilma vielä. Äiti ja isi on lähdössä nyt ajan kotiin päin. Kello on jotakin 5 ehkä. Yli, on kello kädessä. Mä en pysty katsomaan sitä samalla. 5:05. No pojokin tuli vielä ulos. Tuotte törväällä. Ehkä tiistaina. Jos jaksaa. Pitääkö siellä käydä kastelemassa vai onko mummu luvannut? Ei mummun hoitaa, kun se kissa menee hoitaa. Ei ole ollut puhetta kissasta, vaan on ollut puhetta. Se kuule on varmasti siellä hoitanut. Kaikki mahdollista. Kiitti, hei. Moi moi. Näkemisiin. Moi moi. Moi moi. Kiitti. Sinne lähtee. Me pelataan nyt jatsia vähän se. Heitäpä. Ei huijata, mä kuvaan. 3/6 heti epistä. Täys hände. Täyskää sinuin vaan. Mä varmaan häviän. Mä en oo heittänyt vielä kertaakaan, niin mä ajatin, mä varmaan häviän. Onnistunkohan mä yhdellä kerralla heittää. Kerää ykkösen. Mä heitän kakkosia. Tuli 3. kakkonen sinne. 4 kakkosta. Aika hyvä. Onko jo tulokset selvillä? Mä en tiedä kyllä kumpi voitti. Joo. Sinä. Mitä mä voitin? Jatsi. Heti kun mä lopetin kuvaamasta, niin Jussi heitti jatsi. Arvoa. En mä tiedä. Sulla on pienellä huijauksella ja sun pistät sitten. Miks sä huijasit? Ei saa huijata. Mulla on 303 ja 239 sulla. Että sä ottaa 55 pistettä pois tosta sun. Niin. Sä huijasit. En huijannut. Mun pistei sä huijasit. Että mä oisin saanut paremmat, ettei mulla tuu paha mieli. Uudestaan.
Mä aloitan nyt. Aloitinko mä äskenkin? Vaihdetaan mä äsken paljon, se sulla oikeesti olisi ollut. 2, 3. Mä sammutan tän välissä. Sano uudestaan. Mitä mä en sano? Paljon mun pisteet ois oikeesti ollut. 184. Ooo. Miks sä kuvaat mua koko ajan? Joo, kun sä oot tuomari. Nyt on uusi kierros ja varmaan kyllä sun kuuluu aloittaa, kun mä varmaan aloitin äsken. Mä aloitin kyllä äsken. Että... Aloititko? Aloitin. Mä aloitan sitten. Otapa mä asettelen tän kameran jotenkin, että mä voin heittää. 2 käsi. Mä saan ainakin 3 kakkusta heti. Siellä on kuule himassa jo. Äiti ja isi on päässyt jo kotiin. 4/2. Tuleeko tästä kuulkaa jatsi ekalla heitolla? Mulla on kamera toisella päässä. Ei tullut. Mutta tästä tuli 4/2. Ihan hyvä heitto silti. Sä voit laittaa tää siihen sun videossa. Ai vai. Jussi kuvaa mua aina sellaisella snappifiltterillä, millä on pulleet posket, semmonen lapsifiltteri. Kohta pitäisi mennä varmaan pujunkaan pihalla käymään. Hojoo. Onkohan meillä lämmintä vettä tuolla ulkosaunalla? Ei. Mitenköhän mä pesin meikit? Säädästä. Jussi ja Ramppu meni johonkin pihalle. Mä lähden nyt katsoa, mihin ne meni. Mutta tosiaan Jussi voitti molemmat erät tota jatsia. Mulla oli huono tuuri tuossa pelissä, mutta oli ihan hauskaa silti. Ja mennään katsoa, missä ne on. Sieltä tulee Ramppu ainakin. Joo. Ollaanko me pihalla? Ollaanko hetki pihalla? Joo. Oho, pian kamera meni, mihin meni. Mut joo, varmaan kai mitään kauhean ihmeellistä tänään enää touhuilla. Tänään oli tällainen retkipäivä. Ja tota, mun täytyisi mennä katsoa, että onko tuolla ulkosaunalla yhtään lämmintä vettä vielä eiliseltä. Koska siis tännehän ei tule lämmintä vettä sisälle ollenkaan, koska viime talvena se vesivaraaja pääsi jäätymään ja halkes. Niin tänne ei tällä hetkellä tule lämmintä vettä. Me ei ole ostettu tänne nyt uutta vesivaraajaa, kun me yritimme ostaa meillekin se vesivaraaja sinne toiseen kotiin, niin ei ole pystynyt molempiin. Mutta tosiaan tuolla ulkosaunalla pystyy lämmittämään kyllä vettä. Niin eilen käytiin saunassa ja lämmitettiin siinä padassa. Niin mä ajattelin, että mä menisin nyt kattoon sitten, että olisiko siellä vähän lämmintä vettä, että pystyisi pesemään meikit siellä. Koska mulla ei ole mitään meikinpesuainetta edes. Ja sitten pitäisi käydä varmaan Rompunkaan joku pieni kävely vielä ja semmoista. Mutta ei mitään muuta ihmeempää ohjelmaa tänään. Tuolla se Jussi oli, heiluttavaa. Mäkin olin tulossa sinne. Sieltä paistaa kaunis ilta-aurinko. Nyt me käydään pieni kävely Rompun kanssa, mutta ei mennä kauas. Mennään tähän vaan ihan lähelle. Me ollaan tänään lenkkeilty jo paljon. Joo. Niin, tuus käymään niin vähän matkaa iltapisulla. Pisukävelyllä. Kamut vaan juoksee edellä, niin mä jään jälkeen. Mäkin on jälkeen. Mitä sä meinasit sanoa juoksemisesta? Mennäänkö me tästä jo takaisinpäin vai? Ramppu haluais ainakin mennä takaisinpäin. Haluatko sä? Yritetään hämätä Ramppua. Yritätkö sä hämätä Ramppua? Ei vaan kattele vaan käpyin. Hyttynen syö mut pian. Läppäs kävelee sinne päin. Mennään pojan kotiin. Rampo, mihin Jussi meni? Mihin Jussi meni oikein, mihin? Oliko siellä? Tää on kyllä taitava poika. Kumpi käsi? Täällä on suija. Kumpi käsi? Tää se. Paikka. Hyttynen syö mut.
menikö se sinne nyt se käpy? Löytyy, ei hätää. Oho, siinä meni toinen käpy. Mutta tässä on tää tuttu käpy. Äkkiä käpy kotiin. Rampu, odota meitä. Hyvä, hieno poika. Haluatko? Näyttää tässä kivalta. Ei kyllä oikein näy. Nyt on kirkas taivas ja vähän vaaleita pilviä. Ja Rampu menee siellä. Joo, tästä näkee vähän se hienon kirkas taivas. Ja sitten mennään pihaan päin. Sinne Rampu meni kävyn kanssa maate. Oliko hyvä käpy? Nyt pitäisi lähteä sisälle. Hän on valmistautunut nukkumaan. Niin. Nyt Rampu saa vielä joka ilta se tentastiksi. Haluatko sä tätä? Haluatko? Ai haluut. Sano kuka haluat. Joo, ole hyvä. Hieno poika. Ja matolle pitää mennä aina syömään. Kello on nyt 20:20. Mä alettiin keittää vedenkeittimellä vettä, niin mä teen sillä nyt johonkin vatiin lämmintä vettä, että mä saan pehästyä meikit. Ja sitten hankkia tässä nukkumaan ja silleen. Eli ei mitään ihmeempää enää tänään tiedossa, joten mä päätän nyt tämän videon tähän. Kiitos tosi paljon, kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Ja olisin superkiitollinen, jos myös tilaisit mun kanavan. Ja saa laittaa peukkuja. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Se olisi moi moi!